Moikka! Tänään meillä on taas luvassa testivideota ja meillä on tosiaan tänään tämmönen Subaru Legacy GT-Spec B tai Japanin malli. Ja erikois tässä on vielä se, että on tämmönen Blitzen erikoismalli kyseessä. Ja moottorina tässä toimii 2-litrainen EJ20, 280 hevosvoimaa ja 5-vaihteinen automaatio kyseessä, löytyy rattivaihteet. Ja tosiaan neliveto 0-100, 5.8 sekuntia tehtaan myöntävät lukemat. Ja mitä erilaista tässä Blitzenissä on normilegasyyn nähden, niin tässä on tää punainen kirkas erikoisväri. Sitten löytyy sporttista alustaa, eli alustasarja. 18-tuumaiset vanteet. Sitten on erikoismaski ja erikoismalliset taka- sekä etupuskurit. Ja sitten vielä lisäksi toi putkisto. Ja sisätiloista löytyy myös sitten kynnyslistat, matot, kaikki tätä Blitzen tyylistä. Mutta kurkataan auto-ominaisuuksia, käydään testaamassa ja katsotaan mihin tästä vehkeestä on ja mitä kaikkea sieltä sisältä löytyy. Eli käydään nyt vähän läpi tuota autoa sisältä. Nämä kaikki ovet on karmittomia, eli ei ole noita ovenkarmeja. Siinä on ikkuna alhaalla, niin ei ole karmi edessä. Täällä on kans ikkunoiden säätönapit. Ei mitään ihmeempää. Peilien säätö. Täällä on toi mittariston himmennin. Täällä sisäänpäin kääntyvät peilit. Noin. Tässä on tää nyt takalasin toi lämmitin. Tässä on itse ratti. Rattivaihteet löytyy molemmilta puolilta. Isommalle vaihteelle tai pienemmälle. Molemmilla puolilla on molemmille käsille siis. Tai siis, joo, ymmärrätte varmaan mitä meinasin. Mittaristo näyttää tolta. On kyllä hieno mittaristo kyseessä. Ja tällä mallilla on 120 tonnia ajettu. Keskikonsoli. Täällä on jonkinnäköinen lisävaruste ruksattu. Löytyy jonkinnäköiset speakerit tosta. Noin. Subarun alkuperäiset kyseessä. Täällä on kelloasetus ja tuolla näkyy toi ulkolämpötila. Tässä on toi alkuperäinen navi tuolta Japanin päästä. Löytyy levylle paikka. Sitten jonkinnäköinen kasetti vai mikä liää. Joku semmonen. Tästä on jälkiasenteen. Minidiski. Joo, semmonen oli aikoinaan. Täältä löytyy toi lämmönsäätöpaneeli. Ja tältä näyttää tää. Tuossa on toi Momon vaihdekepin nuppi. En tiedä onko toi alkuperäinen. Voisin olettaa, että oiskin. Penkin lämmittimet. Täältä löytyy koteloa. Toisenlaista koteloa. Ja tää on tosi hieno sisältä. Tää on kokonaan musta. Elikkä mustat nahkapenkit löytyy. Itse asiassa nää penkit on kans toi Blitzenin tämmöset puolikupit kyseessä. On tosi mukavat, hienot. Kattoverhoilu on musta. Eli kaikki on käytännössä mustaa. Eli nämä oven paneelit, nämä on tuommoista harmahtavaa. Ja keskikonsoli nämä sivupaneelit. Ja toi apukuljettajan puolinen ovi on ton näköinen ja hanskalokero sen näköinen tässä. Kurkataas tonne. No itse asiassa käydään vielä, että penkit on sähkösäätöiset. Ainakin tää kuskin penkki. Katsotaanko toi apukuljettajan puoleinen sähkösäätönen. Se on ihan manuaalisesti säädettävä. Eli kuskin penkki on sähköinen.
takaata. Katsotaas, täällä on ihan tuhkakuppia. Mukitelineet löytyy tosta. Isofix valmius löytyy. Täällä on jonkinnäköinen kyynärnoja. Ei sen kummasempi. Ja takaovepaneelit näyttää tuolta. Ja käydään tää takaluukku sitten lävitse. Löytyy rullaverho tosta noin. On tosi tilava toi takakontti tässä. Täältä löytyy jonkin sortin koteloa. Tästä saa penkit kipattua. Noin. Tosta toinen penkki. Sinne tulee hyvin lisää kuljetustilaa. Ja täältä löytyy myös jonkinnäköistä lokerikkoa. Löytyy koukkuja. Ja täällä on toi vararengaskotelo. Toisenlaista lokerikkoa ja sieltä itse vararengas ja kaikki noi renkaanvaihtovälineet. Noin. Siinä on aika lailla nyt käyty kokonaisuudessaan. Ja täällä on tämmönen lisäverho kans sitten kun tuo sulkee. Mutta semmonen se. Sopii tähän aika hyvin, tässä toi Bilsteinin alusta. Tosi sporttisen olonen. Ja ainut huono, mitä mä en, tai no huono puoli tässä autosta, mistä mä en tykkää, on toi etupuskuri. Mun mielestä se jää näihin muihin malleihin vähän niinku vajaaksi. On toi takapuskuri on makea, on helmat, on kaikkea muuta, mut sit tossa etupuskurissa ei oo minkäännäköistä semmoista lippaa, vaan se on aika semmonen pyöreän olonen. Se on ainut miinus tässä, mutta toki jos noissakin haluu, niin on mahdollista vaihtaa sitä puskuria vähän tyylikkäämmäksi. Ainakin se on ainut se, mikä mun mielestä ei niinku sovi tähän autoon, se etupuskuri. Ja mä tykkään sisustasta tosi paljon. Nää penkit on tosi mukavat, sporttiset. Tää ajonautinto on niinku oikeesti sitä luokkaa, mitä kuuluukin olla tämmöisessä autossa, jossa olisi ihan arkikäytössäkin. Sisusta tosi makea, kauttaaltaan mustaa, melkein huomioimatta noita oven paneeleita sekä keskikonsolin näitä listoja. Ja voimaa tällaiset löytyy oikeasti tosi hyvin. Tää automaatti ja sit kun tässä tää manuaalivaihtoehto kans ja rattivaihteet, niin on tosi monipuolista niin kuin ajaa eri vaihtoehdoilla. Ja niin. Tää on tilava auto. Katsotaas, mulla on penkki tällä hetkellä niin takana kuin ollaan voi, mut jos verrataan saksalaisiin, niin kyllä näissä aina vähän voisi olla enemmän tota jalkatilaa tällaisille pitkillekin kavereille. Mutta ihan hyvin tällaisella ajaa. Ja se mikä mulla näissä testivideoissa on aika lailla tarkoitus, niin mulla on tarkoitus tuoda sitä niin kuin automallia enemmän esille kuin sitä omaa kokemusta siitä autosta. Eli mä haluan tuoda esille, että minkälaiset nämä Japski-autot on ja mitä kaikkea niistä löytyy ja mihin niistä on. Ja sitä mä koitan tuoda näissä esille. Tällainen oli tän kerran video ja tosiaan laittakaa mulle kommenttiin, että minkälaista autoa haluatte seuraavaksi. Siellä oli JDM Outletille tullut aikamoinen määrä kaikennäköistä herkkuu, että tosi vaikeet on itse päättää, että mikä olisi nextiin, niin koitkaa jeesaa mua ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moi!